No niin, ja tästähän se taas jatkuu se oikein hieno hunkel trunkki, tsökövökö, makkosen mahaa, housulan Irman tupakka tumppi, housulan maken, viski kasino, honkel rookin, matoroppalan Markun tupakka rööri, hönkel tsökki postal kaks, hieno oikein rytky vytky. Ryky. Vyky. Ja siellä jotkut riehu ja siinä on pikkukissa, no niin viime kerralla me tästettiin noita pikkukissoja oikein kunnolla. Ja tämä loppukohta tää tutka kesken, mutta missä minulla on kissaruoka siellä? Tuolla on, no on niin. Eikö se näe tuota kissaruokkaa tuolla? No. Tehdään sitten tämä uudesta. No niin. Mä haluan tehdä sen jutun sitten, kun mulla on noita kissoja paljon, että mä viskaan ne kaikki kerralla lattialle. Se on sitten hassu. Mikä täällä on? Oho, täältä pääsee roskapynkelillä. No sinne mennään huomenna. Oi, oi. Oi, joku lävynkeli. No, niin. Ja sitten tästä näin, tänne näin. No, Ekilä mummo. Siinä on palohälyti. Hi there. Hello, miss. I need to buy some napalm. To kill weeds in my lawn, as far as you know. That'll be $300. Go down the hall and to the left, then follow the path to the canisters. You can't miss them. Okay. Hi. No, mä maksoin kiltisti napalmista, se on hyvää. Kyllä poliisi se tii. Tää kiltisti olla, tai poliisi, tää et saa vammaiskohtauksen. Teetä mä pois tämä kun se loppuu kuitenkin, ja muutenkin mä en jotenkin tykkää tuosta, vaikka siitä on vaan hyöty. I gotta find more. Tän, ei näe sitä, mikä on tuossa, jos oikeassa alanurkassa voi olla vaikka maailman harvinaisin ase, niin sit ei näe sitä. I gotta find more of that good stuff. Tämä otti ihan samaa, ei silloin väliin. Ei ollut mitään hurjaa vikyään. Tuonne mä uskalla hypätä. Mutta ihan kuitenkin hyvin mielenkiinnosta mä haluun. No. No ennäkö ihan hallukkaan sitten hypätä tuon. Täällä on putkiloita. Are you on crack? Ihan varmasti. Mitäs täällä oli? Täällä oli joku juttu. Jää näin. Okei. Okay. Tuo kuva vaihtu. Tähän on höpöyttää tuolla. Shit. Au. Jeet. Look out. Mikäs täällä on? Idiot. Idiot. Mä oon ihan aiemmin sokkelo. Minä en tiedä mitä täällä, minnekä täällä oikeesti pitäis mennä. Tai no olis pitänyt vaan niitä tää kylttiä seurata. Ja mun on äsken kun oli tauko. Tauko tai niinku video loppu, niin olisi pitänyt käydä juomassa, mutta mä en juonut. Kukään. En minä tiedä. Koska mä käyn nytten juomalassa. No niin, ja nyt sitten jatkuu. Yky.
Siinä on se eppoja. No niin, tänne. Mutta minä olen tahallaan tuhma ja menen tänne. Mä en tiedä minkä tiehu tuolla ei oo mitään. Mä katsoin, että siellä olisi joku ovi jonnekin. Ja nyt mä pitää laittaa ajastin takaisin päälle. Noihin laittaa, mutta eihän se ollut kuin muutama sekunti. Nyt taas, koska mua kiinnostaa kuoleminen tässä pelissä jostain sitä niin paljon, niin mä haluun hypätä tänne. Entäs tänne? Entäs tänne? No. No okei, ehkä mä kuolen sitten vaan. No. Mä ajattelin, että en minä etkin. Näköjään vaan yksi kissa tipahti. Mitä tuo? Doing pretty good. No. Well, take care. Hei. Pois tieltä. Miksi mä maksoin tuolle tädille tuosta napaamista? Time to partay with Mr. Napalm. No nyt on napalmi. No mitäs nyt tapahtuu? Tässä joku juttu tuli. Joku teki jotain väärin tässä, niin käy jotain jännää kohta. Jaa, Kusepi oksentaa sinä. Vekoottimi ja vekooti räjähti. Sitten räjähtää kaikki muutkin vekoottimet siinä, höhö. Ja sitten mitenkäs sitten? Putki tai viilennys ainetta, mutta sitten se räjähtää. Mutta no niin, I already did full ammo. Ai niin kuin mä sanoin sieltä Seppolasta tää napalmia. Täältä kautta ei voi mennä. Ennä. Vois näköjään voinut tulla ainakin ja paloo sammuti tulees. En ymmärrä. Täällä ei oikeastaan ois vaarallista. Muuta ku pitää varoa, että ei kuole. Tai siis niinku sytyy palaamaan. Voidaan... Miten... Ei. Mistä kautta mä nyt lähden? Tuolla joku tuo, kun me mennään sitä kautta. Mikäs täällä sitten? Olisi voinut kyllä tuota ja tuolla oli kutoinenkin paikka, minnekä pääs menemään, niin sinnekin olisi voinut mennä, mutta en mennyt tällä kertaa. Ja sitten teeks näin. Oho. Nyt kävi tuolla. Ah, tuossa on häkki nyt. Pois tieltä. Viuu. Voiko tää ohittaa? Voi. Mutta tätä ei voi ohittaa. Koska tässä ei oo semmosia haatoja, kun se ei tää tipahti vaan tuonne, no niin. Tää ei oo niinku mikään virallinen kutskene, tää on vaan niinku kamera vaan siirtyy itestä. Nyt jotta tämä koko juttu kahtomaan uudestaan. Kyllä
tai viikonloppuna ehkä kuitenkin kannattaisi mennä järkevää aikaa nukkumaan. Ei tulisi semmoista rönkyttiollo tai... Tai niinku, no ei aina tule välttämättä, mutta sitten voi tulla semmonen päänsärkyrasiitta vaan. Ainakin jos liikaa jotain tietokoneita tuolla juttapi, mutta mitäs täällä sitten on? Ahaa, täällä on jotain lääkityksiä. Tänne näin, tästä. Löts, tallennettaapa tähän. Hypätään tänne tipahetta. Teikin näin, mä oon kyllä vähän omituinen paikka, tämmönen kun sokkelo putkista. Okei, ei tässä ei tarvi hypätä, voi mennä niinku tätä kautta. Mitenkä? Putki meni siinä ja sitten hypätän tänne. No niin, täällä on vaikka minkälaista rykyvykyä ja hokeelivokeelia. Mikäs nytten? Nonni, kaikki vekootti mentiin puolaan sieltä. Mikä tämä tavara-idea? Onko tässä mulle jotain hyötyä? Ei. Sieltä tuu... Ei tämä oo mikään Intiana joneesi. Seuraanko se mua? No. Ei näköjään, mutta entäs tää kaasu sitten? Ei. No niin, sitten. Kyykyssä. Sitten täältä näin. Käsillä yöllä sepillä oli, että piti oksentaa just siihen suuntaan, että miksei voi vaan lattialla. Tai sitten sitkin sen tahalla. Oho, tämä ei oo sepi. No niin, ukki tipahti sinne. Tässä nyt muuten tapahtuu. Tässä nyt joku juttu piti olla, että miten tässä toimittaa. Hypätään sitten tän. Ei kun oho, sinne oli tarkoitus hypää. Ahaa, sieltä rönkylästä tipaetti. Mutta nyt mennäänkin... Nyt joudutaan vankilaan, kun... Sitten ottaa kyllä kissat poikki. Ootapa. Tuolla on... Tikketi. Sitten piivi. No mennään tuo... Tai no. No mennään vaan vankilla. Tai no ensiksi tehdään tämä. Ei ku mitään. Nää toimii jo nyt tällä lailla osaa ainakin, mitään ihmettä. Sinä näette Apokalypse Weekendissä näette on vasta tarkoitus tehdä tällä lailla, mutta nää teki jo näköjään nyt tällä. Tai osaa teki, jotkut ei tehnyt, mutta sitten osaa teki. No niin. Mä haluan kyllä tehdä tuo uudestaan. Easy save. No niin, sitten... Oho, tuota ei olisi pitänyt heittää. Miksi nää jotkut tekee tälle? Jotkut ei. Miksi ne tekee nyt jo tuolle? Soita armiano. No niin, okei. Mä joo nyt vankilla. Aha, no mitä sinne?
Nyt minä suutun, minä olisin halunnut vankilla. Nyt loppu, minä en tämmössä roppe, minä menee vankilaan. Ei mitään. Mikään siinä on, kun ei saa vankillaankaan mennä rauhassa. Nonni, ja nyt tälle koko maailma räjähtää sitten vaan sen takia, että minua ei päästetty vankilla. Päästä minut vankillaan. Elä lyö. Hei. Vie mut vankilla. Drop the weapon or I'll shoot! Drop it, asshole! No. Ei, mä otan sen takaasi. Freeze! Okay, you're coming with no me. Niin, nyt. I'm going to have to cuff you. Nyt jos kukkaa ettei mitään. Hell, I need a vacation anyway. Lomaalle. No mennään lomaalle sitten vankilla. No niin, mitenkö sitten? Tuolla vankilassa sitten. Jos me joutuu monta kertaa vankilla, niin sitten tätä on vaikeampi karata, mutta nyt tää on näin helppoa, että tehdään vaan näin. Sitä vankilasta tulla. Mitäs täällä on? Minä haluan jonkun asse, että mä... Sano näitä tutkia. Joku aseekin pitäis saa. No. Sitten käytetään tätä special aseita. No, kuinka monta kertaa tätä pitää potkasta? Oi, että sitä tulee mitään. Kuinka monta kertaa tästä? Ei, nyt pitää löytää ase tätä äkkiä jostain. Ei, tuo ei mennyt niinku piti. Minä potkaisen sinun vaikka tuhat kertaa, että sinä... Ei sitten, voi Seppo tulla jo haulikko, nonni. Onko täällä aseita? Ei näköjä. Ei, nyt mä en pääse pois täällä. Hei, joku kuoli. No niin. No. Ei sitten. Ei mennyt niinku piti mä vankilasta karkkaminen. Ovi auki. Mennä vaan tänne. Ei se meti sitten. Ei kun niinpä muuten. Nyt annat asseen tänne. Minä potkin sinua niin pitkä, että annat sen pammu tänne. Now the flowers will grow. Kuinka pitkä tätä pitää hakata? I'm hit. Räjäytä tämän kohta joten. Stop free. Voi Seppo, nyt tässä on, ei oo muuta ratkaisua kuin että jostain karkku. No niin, ja täällä on koko Arizona poliisi. Voi Seppo. Oi. No niin, täällä on ruoka, mutta minä tarvii ottaa muutenkin kuin vaan ruoka. Niinku, no. Päästetään nää gangsterit pois tätä vankilasta. Oi se piinä, etten gangstereiden kanssa, mistä minä saan se asse. Tai jonku vehke. Öö.
Ei... Oh! Tuo, mä olisin kuollut, jos ei olisi käynyt noin, mutta kävi näin ja täällä oli jotain ihme vimpaan. Ja... Missä se nyt on se ase, minä tarvii ase? Minä potkaisen tätä äijä niin monesti, että... No... No voi seppi... Seppi... Mikä on seppi? Itse sitä tulee mitään, mä letkulle vaan potkaistaan tota koko... Hei täällä, no niin pamppu. Ei. Ei tähän, ei kyllä. Miten tämä on näin vaikeeta? Nyt mä jätän ne jummi tänne vankilla sitten ja oikeesti. Okei, nyt vaan mennä. Stop right there. Mä en ymmärrä, että minkä takia tää potkiminen ei riitä. Aina ennen minä on potkimalla kaikki murhan. Cell block F. Täällä on lääkityksiä tai tarvita vielä. Täällä on sitten pamppu. No se ei ollut kyllä täällä. Mitäs täällä on? Tutkija vaan löytyy, mutta minä en haluaisi käyttää sitä. Ennäkään ei oo mitään. Fast. Oli ihan erinäköinen kuin pitäis olla. Täällä on rahaa ja tonitsia. Mikä se riivi? En kyllä roppe tuohon hommaan enää nyt. Minä etin vaan jonkun assen tätä. No. Eläs vattimies. Pois sitä ove ees. Stop or I'll... Pois tieltä! Noin. Ja letkulle potkasta, no niin. Locker roomi. Hei, tänne näin, no niin. Eiku joo. Täältä löytyy ainakin... Tämmösiä, mutta sitten löytyy pistoolia. Kaikki hyökkää koko ajan heti nyt tämä. No niin, nyt minä oon poliisi. No. En minä oo tehnyt mitään. Minä oon poliisi. Hyvää päivää. Minä oon poliisi. Minä saan tehdä mitä haluun. No hyvä on sitten ruveta ampumaan kaikki, jos täällä ei poliisi saa edes työtä meää. Sinne menne se riit ja kaikki. No niin, nythän tästä tulikin helee. Shit. Guess I opened the Dropbox. Mutta nyt tosiaankin. Tosiaankin nyt saatiin poliisin vaate ja... This can't be good for me, but I feel great. Tää puhuu. Mutta sitten nyt pitäis vielä... Täällä vie se... ihme lappu. Onko mulla mitään? Mitä mä... Dropboxi, oho, no niin, joo, hyvin meni. Missä se on? Onko mulla edes sitä? Mulla ei oo sit. Minnekä se on mennyt? Se on vissi sitten sillä... Siellä, missä on nää kaikki muutkin vehkeet, mutta... Mä videokin loppuu jo kohta. Voi se piimaha. Ai, täällä on... Tämä huone, minnekä... mistä on niinku ihan mahdotonta päästä poikki. Tää no ei oo, mä oikeastaan pääsin ekalla yrityksellä tuota poikkeen. Vaikka tuo on oikeesti aika vaikeuks, jos tuolle ei oo ees suoraan eessä päin tuo. Pyyky. Okei, täältä ei pääse lyskäämään ulos. Tää no niin, ja nyt se taas tähän se loppuu.
loppuukin se. Postal 2, ryky vyky, hönkeltrök.